Nyt ollaan aika kaukana musiikista, mutta mikä siinä? Tää on siistiä, mielenkiintoista. Joo, ja tuo John Taylor on se, joka väitti, että se, tai silloin oli se maailmanennätys, eikö ollut? Joo, se soitti kimalaisen lennon Flight of the Bumblebee tempoon 600 jotain. Joo. Ja sai siitä Guinnessin ennätykseen ja oli 300 jo aika yli-inhimillisesti, niin 600 siihen vielä puolet. Ja sitten se vietiin ihan, kaveri vietiin niinku laboratorioon. Kävi ilmi, ettei se niinku sit oikeastaan lähtenyt kuin puolet siitä 600, joka sekin on toki kova suoritus, mutta joka tapauksessa puolet. Eli joku 300. Niin siinä sitten onneksi tyyppi meni sitten sikäli itsensä ja antoi vähän palautetta Guinnessillekin, ettei niitä niinku ennätyksiä tutkita millään lailla. Et siinä toki tyyppi se on vieressä katsoi, että okei, nyt se soittaa sen, mutta se tavallaan teki sen niin taitavasti sen niinku ehkä fuulauksen. Guinnesskin meni läpi ja musta tuntuu, että se teki sen niin hyvin, että se meni jopa siellä itselleenkin läpi. Mitä käytännössä shreddaus on? Eiköhän se sitten, mä en itse oikein siitä sanasta niin välitä, että se on tavallaan se jotenkin mitätöisen musiikille sen informaation niin kuin tilutussanan alle. Et jotenkin tuntuu, että kun puhutaan tilutuksesta, niin siinä ei anneta niin kuin tilaisuutta sille, että miksi niin tehdään. Että tavallaan sillä pitäisi olla ehkä paikka musassa sillä lailla, että jos täytyy nopeasti soittaa, niin silloin sillä haetaan jotain. Tai että sillä on syy, miksi se tehdään tai sillä haetaan jotain efektiä. Mulle ehkä se usein semmoinen nopeampi soitto edustaa ehkä jotain energisyyttä ja ehkä aggressioa tai niin kuin tällaisia ihan tunnetiloja. Että se on niin kuin ilmaisukeino. Kun sä soitat nopeasti, niin sit tulee tietynlainen pumped up fiilis. Mutta usein puhutaan, että kun on tilutus, niin se on vähän sellainen, okei, se on niin kuin sirkustemppu. Ihan se helposti meinaa mennäkin. Huomannut, että mä oon ollut muutamassa kitarakisassa tuomarina. Ja huomannut, että siellä on kohtalaisen taitaviakin soittajia sitten mukana soittamassa, jotka menee tällä tilukitarismin hatun alle. Ja käy ilmi, että ne pysyy kitara hyvin kädessä, ne pystyy riffittelemään hienosti, soittelemaan melodit kyllä makeasti. Mutta sitten kun lähtee tulee sitä nopeampaa sitä tilu-osastoa, niin se ei ole kasassa niin kuin lainkaan. Eli tavallaan siellä vasen käsi tekee jotain ja oikea käsi tekee jotain ihan muuta, että ne ei ole niin kuin synkas, ne ei toimi kimpassa. Sä itse soitat aika nopeasti silloin tällöin, ja varsinkin sun musiikissa on, no metallimusiikissa yleensäkin on tuommoinen nopea hyvin läsnä, niin miksi? Miksi sä oot lähtenyt sille tielle? Muistikuva on aika selkeä tonne lapsuusvuosiin saakka. Mä kuulin autossa, köröteltiin Fajan kanssa autolla pitkin maanteita, niin radiossa tuli Steve Ray Vaughanin Scuttlebuttin niminen biisi. Siinä on tosi nopea sellainen. No, poljento ihan ylipäätään ja siinä on makea riffi, joka menee vikkelään, niin se jotenkin heti puhutteli mua ja tavallaan siinä kohtaa vielä ei tiennyt semmoista käsitettä kuin tilutus tai ylipäätään nopeasti soittaminen. Ja siinä kohtaa tavallaan se nopeamman soiton nimenomaan se tunnelataus vetos pikkupoikaa. Ja se on niin kuin edelleenkin säilynyt tähän päivään saakka ja sitä haluan itse vähän niin kuin ehkä välittää eteenkin niin pein. Et jotenkin se, kun se meni nopsakasti ja rivakasta, siinä oli energinen tunnelma ja oli sillä että vau, tää on jotain muuta. Niin se ehkä se tilutus jotenkin mielletään ehkä vähän tuonne heavy puolelle ehkä. Mutta näissä muissa genreissä, niin silloin ehkä sitten enemmän sitten musiikillista sisältöä tarjottavana. Ehkä nimenomaan sitten heavy puolella se on enemmän sirkustemppuuseen, mutta niin ei välttämättä ehkä pitäisi välttämättä olla. Joo, ja sitten tosiaan niin sen jälkeen, sitten pian Albert Leen jälkeen, sehän on jo ihan virtuosikamaa, en mä nyt pystynyt soittamaan, mutta yritys oli kova, niin sitten löytyi Eddie Van Halen, ja sitten alkoi ehkä se käsite niin kuin avautua, että okei, voi viedä niin kuin pidemmällekin erilaisilla tekniikoilla. Tosiaan niin genreistä riippumatta, niin tekniikkahan on tärkeää, että tekniikka, se tarvitsee ihan niin kuin perus G-soinnutin soittamiseen sen tietyn määrän tekniikkaa, mitä se homma vaatii. Kaiken soittamiseen tarvitaan tekniikkaa, joten sitä ei sanallakaan kande niin kuin väheksyä. Teknisyys automaattisesti tarkoittaa tiluttamista, ne on kaksi eri asiaa. Tiluttamisen ehkä mä pistäisin sinne sirkushomman puolelle, mutta sitten teknisyys on sitä, että sä
pystyt tekniikalla tuomaan semmoisia asioita julki, joita sä haluat tuoda ja välittää sitä tunnetta, mikä siinä on tarkoitus välittää. Ja sitten kun lähdetään sinne sirkuspuolelle, niin pitää olla tarkka, että ei niin kuin, jos onhan se nyt kuitenkin ihan mielenkiintoista, ketäpä kiinnostaa sirkushuvit, niin että et se tehdään sitten ikään kuin niin kuin oikein, ettei mennä siihen, että tämä käsi tekee omaa ja tämä tekee jotain ihan siitä riippumatonta, vaan pidetään ne kivas huolellus, tai siis sellainen rehellisyys omaa soittoa kohtaan, että ei lähde sille linalle, että fuolaa muita ja itseään. Niin, niin. Johon auttaa aika hyvin toi, että et niinku pilkkoa soiton niin, että soitat vaan oikealla kädellä, vain vasurilla, sit pikkupätkää yhdessä, niin siinä on helpompi huomaa, että syksyllä edes vai ei, ja sit pikkuhiljaa lähtee sitä niinku pidetään, kun tuntuu, että aika on siihen. Ja unohdetaan tuollaiset maailmanennätykset niin toistaiseksi. Nimenomaan, kyllä kyllä, koska niin kuin on nähty, niin maailmanennätyksetkin saattaa olla fuulaa. Ja edes ne ei tiedä soittavansa ikään kuin väärin, niin ehkä kuitenkin musassa on tärkeintä se, että välitetään sitä fiilistä, mikä sillä jutulla on tarkoitus välittää, ja että sillä on joku pointti. Että jos soitetaan nopeasti, niin sitten sillä pitää olla joku syy, joka on ehkä itse keksittävä, mikä se syy on, tai sitten jos ei keksi syytä, niin ehkä sitten ei niin tiedä. Mutta ehkä siellä ennätyspuolelle en välttämättä lähtisi. Homman kulmakivi on se, että kädet toimii synkassa. Et sitä on tosiaan, niin kuin olin nähnyt, että oikea käsi vaikka menee nopeammin tai hitaammin kuin vasen käsi, mutta kun sen tekee tarpeeksi nopeasti, niin siinä tulee se vähän semmoinen illuusio, että se homma on niin kuin hallussa. Ja moni ei sitä pysty edes kuulemaan, eli harjantunut kitaristin korva, niin ei pysty kuulemaan sitä, että mitä siellä oikeastaan tapahtuu. Niin esimerkkinä, jos meillä on tällainen mukava pieni neljän sävelen kuvio. Tämä on vaan G-kielä mennään 4-5-4-2. Waldi Meola ja John Petrucci käyttää paljon tällaista kuvioa niin kuin pidempien juoksutusten pohjana. Niin yksi tapa treenata tätä on sillain, tai jos sä esimerkiksi haluat sen soittaa tempoa 150, tai sä luulet, että sä pystyt sen soittaa sinne. Sitä voi sillain testailla, että isket metronomin päälle. Ja eikä selvitetään, pystyykö se oikea käsi soittaa sitä. Eli mä soitan tavallaan sillä lailla, että mä soitan 4 iskua ja yhden iskun sitten siihen seuraavan biitin ykkösen. Eli ykökonevi, ykökonevi, ykökonevi. Sitä voi yrittää soittaa pari kertaa putkeen. Tää sama vasurilla. Tai, pari kertaa. Sitten voi testaa sen yhden pätkän, pistää ne yhteen. Pikkupätkällä sitten lähtee rakentamaan sitä niinku ketjua niinku pidemmäksi. Et ehkä ihan pikkupätkissä. Rumpalit tekee tota aika paljon, mä näin rumpaleiden opetusvideosta. Tuntuu, että niillä on aika hyviä konsteja treenailla nopeutta, että ne just tekee usein tota, että ihan pikkupätkissä, nyt se varmasti oikein, ja sitten lähdetään pidentää sitä ja nostaa tempoakin. Mut voi lähteä aika kovastakin temposta, kunhan se alustamainen lyhyt, läjässä oleva systeemi, ja siitä lähdetään pidentämään. Eli rokoita löytyy paljon hyviä tekniikkakursseja, mitkä jeesaa sua muun muassa pikkaamisessa. Ja tsekkaa esimerkiksi Iivo Kaipaisen tämä loistelias pleko-kurssi, niin sieltä löytyy hyviä vinkkejä siihen toimintaan. Ei muuta kuin sorvaamaan ja kikkailemaan.